Liha on arvokas raaka-aine, jonka suojaaminen on sekä ympäristön että kuluttajan etu. Muovipakkauksilla on tässä ratkaiseva rooli. Ne pitävät ruoan turvallisena, säilyttävät tuoreuden ja vähentävät ruokahävikkiä. Muovia tarvitaan, jotta ruoka säilyy hyvänä. Ruokahävikki on globaali ongelma, johon voidaan vaikuttaa pakkausten toimivuudella. Suomalaiset liha-alan yritykset Atria, HK Foods ja Snellman ovat kehittäneet fiksuja pakkausratkaisuja tuoteturvallisuus ja säilyvyys edellä, vähentäen kuitenkin samalla pakkausmuovin määrää merkittävästi. Kaikki muovilaadut eivät ole samanlaisia. Niillä on eri vahvuuksia ja heikkouksia. Yksikään ei yksin riitä, mutta yhdistämällä syntyy hyvin tuotetta suojaavia materiaaleja, eli monikerroslaminaatteja. Monikerroslaminaatit hyödyntävät eri muovilaatujen vahvuudet. Polyeteeni estää tuotetta kuivumasta. EVOH estää tuotetta pilaavan hapen pääsyn pakkaukseen ja polyamidi, kansankielellä nailon, sallii erikokoisten ja muotoisten tuotteiden pakkaamisen ja estää muun muassa luita puhkomasta pakkausta. Näistä erityisesti nailon tekee monikerrospakkauksesta ohuen, mutta myös kestävän. Atria, HK Foods ja Snellman käyttävät nailonia muun muassa osana grillimakkara- ja tuorelihapakkauksia sekä osassa leikkeleppakkauksiaan. Kaikella ruoantuotannolla on ympäristövaikutus. Lihatuotteissa pakkauksen osuus hiilijalanjäljestä on vain noin 2-5%, mutta toimimaton pakkaus moninkertaistaa ympäristövaikutukset ja aiheuttaa ruokahävikkiä. Tuotteen hyvä säilyvyys ja ruuaksi päätyminen on ympäristön kannalta kaikkein tärkeintä. Nailon on mahdollistanut esimerkiksi jauhelihapakkausten muovin vähennyksen 70% viime vuosien aikana. Tarpeeseen suunnitellut ohuet pakkausmateriaalit säästävät myös kuljetuksessa ja vähentävät syntyvää pakkausjätettä. EU:n uusi pakkaus- ja pakkausjäteasetus asettaa kunnianhimoisia tavoitteita kierrätettävyydelle. Muoveista erityisesti nailonia sisältäviä pakkausmateriaaleja pidetään joskus vaikeasti kierrätettävänä. Riippumattomat testit ja käytännön kokemukset kuitenkin osoittavat, että nailon on kierrätettävissä uusimmilla kierrätysteknologioilla, mikä tekee siitä kiertotalouteen soveltuvan materiaalin myös tulevaisuudessa. Suuressa mittakaavassa nailonin käyttö on vähäistä, mutta sen hyödyt ovat huomattavat. Nailon osana modernia pakkausmateriaalia suojaa ruokaa vaurioilta, vahvistaa merkittävästi pakkausta, pidentää säilyvyyttä ja vähentää ruokahävikkiä. Tästä syystä asetuksen, joka on Euroopan komission lippulaivahanke, tulisi huomioida toiminnallisuus kierrätettävyyden ohella. Nailon on pieni osa pakkausta, mutta suuri osa ratkaisua. Jokaisen aterian takana on pitkä matka pellolta pöytään. Kun suojelemme ruokaa fiksuilla pakkausratkaisuilla, varmistamme, että se saapuu tuoreena ja turvallisesti lautaselle.